Right on. Yeah. Tää vaan menee tonne. Mitä? Täs ihan vieressä. Ymmärrän, miten mä aina tässä tilanteessa. Ei, siellä on vielä kaksi tiimiä. Kato niin onkin. Hyvä jäbä, vittu jes! Hyvä! Alternaattori ominaisuuksi. Huh. Siis se kyllä mielenkiintoinen. Perusapeksi selvä. Joho, vittu kun tekee ihan huolella. Mulla näkyy punaiset tuolla oikeassa yläkulmassa. Joo! Mitä helvettiä? Tästä tulee hauska peli. Eikä tulee, tulee. No niin, ja sitten... Ja taas. Wow. Pusketaanko? Mitä vittua tapahtuu? Tässä on piha. Mulla tulee paha olo vittu. Ei vittu. Mä tiedän oikein minne kannattaa sampua, että on sua. Pitää olla kaksi sekuntia. No niin.
Tässä osuu. Jäi. Kerkes laittaa siellä tiellä. Nyt sä huomasit. Jäiköhän tänne mitään. Ammua potkiis, hakkaa sen. Minä? Jumalauta. Hei, täältä tulee porukkaa. Aloittu vai? Mistä? Mä otan sieltä pois. Tänne meni alas. Joo. Sieltä pois. Mennäänkö perään? Reven otti ulti, ne meni tänne alas. Mä käytiin sen reven ulti, tai hajotin sen reven alalla. Joo. Tuolla on yksi. Reve on nokattu. Mä tulen perässä. Mä finissaan tän. Mitä sonar detected? Ei tää tule... Tuleeks tää lisää porukkaa jostain? Yks OP. Joo. Lais. Ilmastaus. Mene helvetti sen Mosambikuen kanssa. Nää kulkee mua. Nää meni tää taakse. Jep, meni hakea aseen. Aaaa! Ammutaan tuolta muualtakin. Use tulee tästä. Lifeline jäi. Siinä on kerjäs. Ei joo! Ei mulla panoksia, voi saakeli. Ei oo minulla kautta. Mä finissasin toi yhden. Siellä sisällä. Se on aika lopeilla. Se on nokki. Tossa sivussa on toinen suht lopeilla. Au. Se jäi, mut tuolta.